Terve! Minä on Asko ja tämä on Lököverkkaritalli. Ja mulla on täällä uudet lököhousukki pyhitetty näihin tallihommiin. Että muut kamppeet on tällä kertaa pyykissä, joten on hupparikin päällä, että näillä nyt mennään tällä kertaa. Me on laittanut nyt muutamiin edellisiin videoihin mainokset päälle ihan sillä, että me on halunnut nähdä, että saisiko sillä yhtään rahaa rahoittamaan tätä toimintaa täällä tallissa, tai lähinnä tätä toimintaa siinä mielessä, että jos minä saisin vaikka sitä uutta kameraa tai jotakin hommattua. Minä haluaisin tehdä näistä paljon parempi laatuisia, mutta tällä hetkellä meikäläisen vehkeet riittää tähän näin ja parempaa näillä ei periaatteessa enää saa. Mutta minä haluaisin nyt sieltä katsojapäästä teiltä mielipiteitä siitä, että häiritteekö ne mainokset. Minä en ole tosiaan laittanutko niihin alkuun ja loppuun mainokset sen takia, että minua itseään hirveästi häiritsee se, että porukka vettää mainoksia täyteen niin paljon kuin vain mahdollista nuo omat videonsa. Mutta ei niillä hirveästi tule, että käytännössä enämpi rahaa saisi siitä, kun jättäisi muutaman kaljan juomasta täällä tallissa, mutta se on aika kova uhraus siitä, että jos joutuu remonttiolutta jättää juomatta. Mutta ei siinä. Teidän mielipide on kuitenkin tosi tärkeä siihen, että mitä mieltä te olette siitä noista mainoksista, haittaako ne tätä katselua vai ei. Mutta nyt aletaan värkkäilemään tämän Audin kanssa taasen. Aletaan laittaa vähän tukea tuonne konepeltiin. Minä ajattelin, että me hitsaan sen nyt sen alatuen ossuen, tai siis sen kaasujousen alatuki kautta kiinnikkeen nyt kunnolla tuonne autoon kiinni, ja sitten laitetaan tuo kaasujousi, että tuo konepelti pysyy vähän paremmin auki, ja se on muutenkin tavallaan helpompi tehdä tuossa noita hommia. Minä en jaksas käyttää tuota konepeltiä nyt koko ajan pois. Ja kun mulla on ollut se putki siinä, niin se putki on vähän semmonen, että se saattaa missä vaiheessa tahansa niin lipsahtaa, ja sitten on pää välissä tuolla konepellin ja koneen välissä. Ja sitten tarkoitus oli alkaa katsoa sitä käyntiongelmaa, ja mulla olisi tuossa, tai ajattelin, että jos katsoisi sitä tyhjäkäyntiventtiiliä, että josko se vaikka takertelee tai jotakin, mutta nyt ensimmäisenä käyttää sitä pois. Ja sitten varmaan käyttää polttoainekiskoa pois ja katsoa, että jos siellä joku suutin vuotaa, mutta ei siinä. Semmoiset oli tällä kertaa suunnitelmat. Katsotaan mitä taas saadaan aikaiseksi. Alumiinilevy on tuolla suojaamassa johtoja, ja me heitin tuon räsymaton tuohon päälle. Tässä nyt on suhtkot eristetty tämä alue, mistä olisi tarkoitus alkaa hitsaamaan, ja pannaan tuo vaan tuohon ja hitsataan se nyt sitten sillä, että se on niin oikeasti kiinni siinä. Ja sen jälkeen me voidaan laittaa kaasujousi tähän pitämään tuota konepeltiä. Se luultavasti nostaa tuo konepellin paljon ylemmäskin se kaasujousi, että se ei tarvitse olla näin matalla. Tässä on aika pieni tila kuitenkin tehdä tällä hetkellä hommia tässä. Mutta ei siinä. Minä katson, jos minä saan tuohon kameran jotenkin hienosti suunnattua, niin katsotaan, tuleeko sitä minkälainen. Se on nyt siinä kiinni ja varmasti pysyy. Hirveä sauma tuli. Täytyy nyt vissiin vettää sitten hiomalla nämä saumat, että ei voi jättää näkyville nyt tuommoisia. Tosi eihän se sitä mihinkään näy, mutta en tykkää. Tästä tuli nyt ihan, sanotaan ok, noin muutama piste, mutta kun ei siinä tahtonut oikein nähdä, kun ennen kuin pani valoon, niin sitten näki vähän paremmin, mutta tuo puoli nyt on ihan kauhea. Mutta siinä kun logoot pitää sitten jossakin vaiheessa hioa, ne pitää nyt lyödä siihen vaan jotakin päälle vähän se, että se ei ala ruostuu ihan täysin, jos tätä käyttää vaikka tuossa ulkona tätä autoa. Niin löysin, mulla oli tommosia lukkojakin, nuo nyt ei ole aivan oikea, nämä varmaan kutoset pitäisi olla ja tuo vitoset nuo lukot, mutta kyllä me uskon, että ne siinä pysyy. Laitan tuonnekin uuden lukon.
Mutta nytpä se on siinä paikallaan ja ai että kyllä nyt on mukava, kun konepelti aukeaa melkein itsekseen jo. Eikä tarvitse olla siinä ahtaassa tilassa. Nyt se ei taas lähtenyt käyntiin silloin, kun minä toin tämän sisälle. Minun piti pukata se sisälle ja se kävi sillä pikkusen käynnissä. Ja minä epäilen, että se on taas tuo anturi tuolla, mikä ei ole kunnolla. Täytyy nyt katsoa ja herkistellä ja yrittää saada sitä jotenkin menemään oikein. Tai sitten tässä täytyy nyt katsoa tuo jako vielä, kun minä en tiedä, että onko se nyt taas sen yhden hampaa tuo jako pielessä. Niin minun pitää käyttää nyt tämä keulaosaakin tästä vielä pois ja pyöritellä läpi vielä kertaalleen tuo jakopuoli tuosta ja katsoa ja tarkistaa se vielä kertaalleen, että kaikki on oikein. Laitoin kaikki taas kassaan. Jäi varmaan timelapset tuosta lopusta pois, mutta ajoitus oli nytten täysin kohdillaan. Siinä ei ole mitään, sitä ei tarvitse murehtia. Sitten minä käytin tuota anturia tuolla pois käytin sitä mutteria tai kiinnipitoa pulttia pois ja taas vähän yritin siirtää sitä. Ja sen jälkeen kokeilin käyntiin ja se pörähti käymään ihan ykkösellä. En tiedä, olisiko se ollut siitä anturista taas, en tiedä mistä se oli, mutta sillä nyt ei oikeastaan voi mitään muuta kuin yrittää katsella, että missä se vika sitten loppujen lopuksi piilee se käyntiinlähtöongelma. Joka tapauksessa nyt olisi tarkoitus ottaa tuo pois tuosta, katsoa ja puhistaa se, että olisiko siinä mitään tavallaan semmoista vikkaa, niin kuin ilmiselvää vikkaa, että se takertelee tai jotakin. Ja sitten varmaan jossakin vaiheessa käytetään tuo polttoainekisko irti. Minä haluan nyt katsoa sen, kun se edellinen omistaja tosiaan sanoi, että siellä on yksi suutin, joka vuotaa läpi, niin kokeilla, jos löytäisi sen suuttimen tuohon. Otetaan irti, pannaan bensapumppu huutaan ja katsotaan, jos joku suutin tippasee. Tyhjäkäyntiventtiili olisi siinä ja minä kattelin, tämä ei hirveän likainen ainakaan ole ja minä testasin sitä tuolla. Mulla on tässä tämmöinen tietokoneen virtalähe, mistä minä olen tehnyt. Millä saapi 12 volttia ja 5 volttia ja 3,3 volttia ulos. Minä testasin, niin tosi hyvin liikkuu, eli ei se siinä ainakaan pitäisi olla se vika. Ellei nuo johot ole sitten väärin käsin, mikä menee tuohon liittimeen, että se säätää sitä tavallaan väärälle käsin tuota venttiiliä. Mutta en tiedä, me laitetaan takaisin ja se on nyt ainakin testattu. Venttiili on siellä takaisin ja aamutovitta laittaisin tuon johto vielä kanssa. Se on nyt siellä takaisin ja sitten aletaan laittaa, me ajattelin, että mä otan tuon sisäkaton kankaan nyt tuosta pois, kun se roikkuu niin pahasti. Niin se on vähän tiellä tuossa, jos käypi koeajamassa tai jotakin muuta tekemässä tai ylipäätään kun tätä käyttelee tässä. Täytyy vaan nuo aurinkolimpa täytyy ottaa pois, se on enää siellä takana kiinni. Ja sitten tuolla takana on tuo takavalo tuolla, niin täytyy sekin popata pois sieltä, niin sen jälkeen. Sitten varmaan pitää vähän noita kamppeita samalla tuoda tänne talliin sisälle. Me on nostanut ne vaan tuonne säilytykseen tuonne autoon. Niin nostaa tänne talliin, niin ei ole tuolla autossa turhaa nuo kamppeet. Mutta ei siinä, me laittaa nyt tuon kankaan pois tuosta. No niin, se on pois ja voin sanoa, että on todella paskamaista tämä mikä täällä on. Tämä on tämmöistä ihan, ei paljon tahmeampaa enää voi olla. Tarttuu sormia joka paikka, tuo on ihan joka paikka jää kiinni. En tiedä sitten millä tuon saisi pois nyt tuosta, pitääkö käyttää koko kattoverhoilu pois tuolta, että saisi tuon kuitenkin tuon liimamassan pois. Mutta joo, nytpä se on pois. Täytyy nyt vielä katsella ja keksiä, että pitääkö ottaa tuo koko katto pahvi pois tuolta, että jo tässä vaiheessa.
No niin, ja sitten minä varmaan seuraavaksi revin tuon pensakiskon irti, koska tuo on nyt eliminoitu tästä viasta. Se ei minusta käy siltikään vielä ihan täysin niin kuin se pitäisi käydä tasaisesti, niin katsotaan nyt, jos siellä yksi suihku tosiaan vuotaa, niin käytetään nyt irti ja katsotaan, mulla on tuolla ne ne on tuolla noin suuttimet, niin jos nuista joku olisi semmonen, että se vuotaa. Kovat oli puheet viime kerralla, kun täällä kuvailin, että me laittaan tuon kiskon irti tuosta, mutta nyt on jo perjantai-päivä tai ilta, ja me on tässä viikolla käynyt ihan muutamia 10 minuuttia aina testaamassa, että mikä vaikuttaisi tuohon tyhjäkäyntiin. Minä en ole vieläkään saanut toimimaan sitä tyhjäkäyntiä. Tuon venttiilin on käyttänyt vielä kertaalleen poissa. Se on pikkusen raollaan koko ajan, kun siinä ei ole virtaa. Sekin voi olla syynä siihen, että se virtaa koko ajan läpi ilmaa, eli se vaikuttaa siihen. Sitten minä kävin tuossa varastolla vähän kaivelemassa osia, mikä kävin hakkeen lambdaan analogipuolelle johtoa, eli tässä on laajakaista lambda olemassa, niin kävin siihen hakkeen analogipuolelle johtoa, että mä saisin laittaa sen laajakaista lambdan paikalleen. Niin mä löysin uuden kuningaspultin sieltä, joten tämäkin on nyt sitten sama vaihtaa paikalleen. Mä kerkesin nyt jo tilata Saksasta 2, joten mulla on niitä 20 tulossa ylimääräistä, että en tiedä mitä niille tekee. Kaipa ne menee noihin varastoihin vaan sitten, jos joskus niitä tarvitsee. Mutta nyt seuraavaksi polttoainekiskoa irti. No niin, pikaisella testillä niin mikään suutin ei vuoja, ainakaan sillä että siihen paine tulee suoraan. Nämä nyt alkoi vuotaa, ne vuotaa tuolta, kun tuli painetta niin paljon, että minä sanoin enää piettyä niitä kiinni. Minä tein nyt vaan sillä että me laitin tuosta bensarelleista vaan kuore irti ja painoin meisselillä tuohon, että se lähtee pyörin tuo pumppu, niin minä sain paineen tuonne. Ei ne ainakaan nuo suuttimet ei vuoja sillä että ne olisi mitään niin haittaa niistä. Tai nyt vaihtaa nuo kumit kuitenkin noihin samalla, kun tässä värkkäilee. En tiedä missä se on. Nyt täytyy alkaa seuraavaksi katselemaan sitten vaan tuolla ohjelmoitavalla boksilla tätä, että miltä se vaikuttaa. Sekaavaa videota varmaan tulee tästä. Minä en ole hirveästi kuvannut nyt täällä, ainakaan timelapseja, mutta minä eilisen illan, nyt on lauantai-aamu jo, tai päivä jo, niin minä eilisen illan värkkäsin tuon kanssa, minä en saanut sitä pelaamaan. Minä yritin diagnosoida ja hakea sitä vikkaa siihen, minä en ole vieläkään löytänyt sitä. Mutta nyt minä tänä päivänä aloin laittaa tuon pultin nytten, kun minä sen löysin sieltä, niin me tein tämmöisen momentin kertojan, eli periaatteessa samanlaisen työkalun, mikä on se Audin tai Volkkarin vakin työkalukin olemassa. Niin ostin 2/7 pitkän hylsän ja hitsasin onko mä nyt 2 vai mitä ne oli, 4 milli lattarautaa vaan yhteen ja vein tuon poikki tämän
hylsän, hitsasin tuon auvainpuolen tuonne ja tänne puolelle, tai mikä auvainpuoli, mutterin puoli, tai miksi tätä nyt sanotaan, tuonne ja tämän tänne. Tuo meni pikkusen vinnoon, se pitikin laittaa vinnoon, että se menee tavallaan tuo auvain, tämä momentin auvain menee suoraan tähän. Ja nyt kun minä laskin, että minä vein sen 3,5 newtonia, niin se menee semmoiseen 480 suunnilleen, vähän riippuen siitä, että missä kulmassa tuo on tuo auvain ja kuinka pitkä tuo on, mutta tämä on nyt 20 senttiä tästä tähän näin. Niin, eli käytännössä jos se vettää suoraan avaimella 4,5 newtonia, niin se on 4,5 newtonia. Jos käyttää tuota työkalua, en tiedä kuinka pitkä se vakin työkalu on, mutta sillä se menee, me olettaisin, että se on sen 20 senttiä suunnilleen, niin sillä se menee siihen 480 newtoniin. Eli tässä nyt ei ole varmaan niin 10 newtonista kiinni. En laittanut mitään lukitetta. Laitoin vaan pikkusen rasvaa tuohon tavallaan tähän päähän, että se luistaa kunnolla, että se menee varmasti oikein, että se ei jumit tavallaan tähän päähän kiinni. Kierteissä ei ole käytännössä juuri mitään. Pysyy, jos ei pysy, niin ei pysy. Mutta luulisin, että se on niin kovassa momentissa, että se ei sieltä lähde mihinkään. Mutta ei siinä. Tämä oli tässä. Minä lyön nyt tuon kassa ja pitää alkaa jatkaa sitä seuraavaksi sitä etsimistä, että missä on vika. Luultavasti meillä on nyt seuraavaksi kaivaa sitten tuolta, jos siellä on jotakin imuvuotoja tai vastaavia, niin semmoisia yrittää etsiä. Päivä on mennyt aika mielenkiintoisesti. Minä olen tässä nyt yrittänyt etsiä tuota vikkaa koko päivän oikeastaan. Minä kävin siellä tuossa jo ajamassakin vähän matkaa. Ja se ottaa kierroksia sillä suht koht hyvin, kun se on paikallaan ja kun lähdet ajamaan, niin se ei veä ollenkaan. Ja jossakin vaiheessa minä nyt huomasin, että se ei ehkä käykään kaikilla ihan täysin. Ja minä äsken tuossa testasin sitä sillä, että minä käytin sitä lämpimäksi. Se oli kerennyt jo jäähtyä tuo moottori. Minä käytin lämpimäksi sitä. Niin ykkössylinterin pakopuolelle ei tule lämpöjä käytännössä ollenkaan. Eli pystyt koskemaan sormella tuohon pakoputkeen. Eli tarkoittaa sitä, että ykkössylinteri ei ole tässä mukana. Minä äsken mittasin vielä puristukset siitä ja kaikki näyttää sen puolesta ok. Jos sinne ei tulisi nyt kipinää, niin se olisi kaikista paras vaihtoehto. Eli katsotaan, me revin jo kaikki nuo puolat tuohon esille ja katsotaan, pannaan kamera kuvaamaan ja starttaan, tuleeko kaikkiin tulppiin kipinää vai ei. Jos niihin ykkössylinteriin ei tule kipinää, niin silloin se on helppo homma. Pitää alkaa vaan mettästämään, että mistä se johtuu se, että ykkössylinteriin ei tule kipinää, mutta vaikuttaa siltä, että se on siitä, että se ei vaan yksinkertaisesti saa kipinää sinne. No niin, nyt on paikallistettu vika, missä se on se vika. Eli se miksi se ei käy kunnolla, niin on tuo ykkössylinterin kipinä. Ja minä nyt käytin siinä jo tässä aikaisemmin, kun mä aloin epäilemään, että onko se tuosta, että se ei käy kaikilla, niin minä käytin puolaa uutta. Mulla oli 3 ihan uutta puolaa ja sitten mulla on tuluppia on käyttänyt eri järjestyksessä noita tuluppia ja vika on edelleen sama. Niin täytyy nyt sitten seuraavaksi alkaa etiskelemään, että mistä se johtuu se, että siihen ei tule tuota kipinää. Onko se tuossa johossa vika vai onko se jossakin muualla jossakin johossa, koska johostahan se täytyy nyt johtua, että siihen ei sitä kipinää tule. Ei mitään muuta syytä mie en sille enää löyä ainakaan itse niin tässä vaiheessa vielä. Mutta tuo on oikeastaan helpottava tieto, että se johtuu siitä, että siellä on kipinä hukassa nyt tuosta yhdeltä sylinteriltä. Että siinä ei ole mikään muu tavallaan, tai ainakin tällä hetkellä vaikuttaa siltä, että se on pelkästään se kipinä siitä mikä on. Kiitoksia vaan Jounille sinne Instagramin puolelle. On ollut tosi paljon apua, ainakin tässä vianetsinnässä, että missä se vika on. Ja muutenkin ollut hyvä, kun on saanut kysyä joltakin, jolla on lähes samanlainen projekti menossa, niin että mitä kaikkea kannattaa ottaa huomioon.
Mutta kustannuspuolesta tällä kertaa ei mennyt käytännössä mitään, eikä mennytkään mitään. Eli oliko se muistaakseni 214 euroa, mikä oli se kustannus. Koska tuo pultti, mikä löytyi varastojen perukoilta, niin se meni nyt tuonne. Ja mitään muuta minä tähän oikeastaan laittanutkaan uutta. Ja nuo kaikki uudet tulupat, tai siis puolat on tullut kans tässä oston mukana, eli autohankinnan mukana, niin niitäkään ei voi laskea sitten mihinkään. Mutta tämä voi olla, että tämä video oli pikkusen sekava, koska mulla ei paljon kuvaamatta, niin en kaikkia näitä diagnosointia nyt kuvannut, enkä oikeastaan mitään muuta. Mutta katsotaan, pyritään nyt seuraavaksi sitten saamaan vähän ehkä järkevämpääkin videoita ja jotakin muutakin mukaan siihen videoon. Jos minä vaikka käyn koeelämässä autoa ja muuta, niin minä tiedän sitten kuvata niitäkin pätkiä. Mutta ei siinä. Tämä sekava video oli nyt tässä. Ja muistakaa laittaa kommentteja, mitä tykkäätte niistä mainoksista, ja muistakaa tilata sitä kanavaa, jos et ole vielä jo tilannut, ja muuta kaikkea semmoista. Ei siinä, tältä kertaa. Morjens!